minkälainen auto tämä uusi Fabia on ajaa? Maantiellä suoriutuu itse asiassa yllättävän hyvin. Todella suuntavakaa. Tässä on aika kapeat renkaat, 185-set, mutta ei ole niillä minkäännäköistä uraherkkyyttä. Pitkittäisurista suoriutuu sillä, että ei oikein tiedä, että niitä edes on. Toki kuitenkin kaupungissa tämä on niin kuin kompaktina autona niin kuin omimmillaan. Tämä on helppo hahmottaa mitat, helppo parkkeerata, kun tämä on alle 4-metrinen. Ohjaus toimii sielläkin ihan asiallisesti, se on niin kuin tarpeeksi kevyt. Kytkimen kaasuyhteispeli on helppoa, ei hirveästi nyykähtele ruuhkaliikenteessä. Tosi helppo tehdä sinun kautta. Kytkimen ja kaasuyhteispeli on siis helppoa, mutta mites toi moottorin teho ja vääntöryhtä? No, kaupunki todella hyvin. Ei ole mitään ongelmia. Käytännössä pieni ahtoviive, niin on tosi helppo ajaa. Toi moottori vetää siis huomattavan matalilta kierroksilta lähtien. Ei ole oikeastaan kuolleet kohtia lainkaan. Tuonne niin kuin 80 nopeuteen asti niin erittäin luontevaa. Käytännössä kyllä maantiellä sitten, jos pitää ohittaa, niin kyllä tässä nyt joutuu tiputtaa pienempää vaihetta, mutta ei välttämättä aina niin kuin kolmoselle asti kuitenkaan. Millainen tuo ohjaus noin kokonaisuutena on? Hitaan puoleinen, mutta sopii esimerkiksi maantielle erittäin hyvin. Se keskittää hyvin ja keskialueella on hyvä tunto. Ja se säilyy aika loogisena tuo ohjaus vasten niin kuin ihan koko käyttöalueen. Sitten taas kaupungissa se on tarpeeksi kevyt käännellä ja palauttaa esimerkiksi niin kuin mutkan tai käännöksen jälkeen tosi luontevasti. Vielä loppuun yhteenveto, että miltä tämä uusi Fabia nyt näin pikkuautojen joukossa vaikuttaa? Ottaisitko itse tällaisen? Mä sanoisin, että tämä laittaa kyllä kilpailijat todella tiukoille. Tämä on siinä mielessä tosi pätevä paketti. Ja voisin mä harkita tämmöisen ostamista, jos mä nyt uutta autoa tästä koko luokasta ylipäätänsä olisin hankkinut.